Tiina Sandberg, SKP:n Uudenmaan piirin piirisihteeri, ei tällä hetkellä vakinaisessa palveluksessa, muuten vaan hommaa hoitamassa. Tuolla budjettiriihessä päätetään tänään muun muassa siitä, paljonko jaetaan asumislisää ihmisille tässä tulevana vuotena. Tällä hetkellä näyttää siltä, että sitä ei aiota ainakaan korottaa, koska se korotukset, mitä siellä nyt on tehty, on sen suuntaiset, että niillä ehkä pysytään hiukan perässä siitä, miten se nousee tämä meidän vuokrat tällä hetkellä. Nythän täällä pääkaupunkiseudulla vuokrien nousupaineet on aika huikeita ja niitä on nostettu todella paljon ja se tahti tulee todennäköisesti vaan kiihtymään. Tuolla ministerit voisivat aivan hyvin päättää myös siitä, että sitä vauhtia hidastettaisiin ja vuokrien nousupaineita purettaisiin. Itse asiassa tällä hetkellä jo olisi olemassa sellainen keino, millä voitaisiin välittömästi laskea vuokrien tasoja, helpottaa paineita asuntomarkkinoilla ja monella tapaa helpottaa kaikkia asumisjärjestelyjä. Kunnat voivat tälläkin hetkellä rakennuttaa kunnallisia vuokra-asuntoja. Yleensä kunnat silloin, kun näistä puhutaan, vetoo siihen, että ne maksaa ihan hirveästi. Tulee kauhean kalliiksi rakennuttaa niitä. Tähän nyt ei pidä ollenkaan paikkaansa. Kaikki, jotka vähäkään on olleet tekemisissä kunnallisen vuokra-asumisen kanssa, tietää, että näissä asunnoissa määritellään niin sanotut omakustannushinnat. Se tarkoittaa sitä, että aina kun on rakennettu talo, niin se talon rakennuttamiseen on otettu rakennuttamislaina. Ja heti saman tien, kun sinne muuttaa ensimmäiset asukkaat, ne alkaa lyhentää sitä lainaa. Ne lyhentää sitä ihan joka ainoan sentin, kaikki kulut. Lisäksi ne maksaa asumisestaan normaalit kulut, joihin kuuluu siivoamiset, ylläpidot ja muut, sähköt, vedet, kaiken. Miten voidaan väittää, että kunnallisten vuokra-asuntojen rakentamisesta aiheutuu kunnille liiallisia kustannuksia? Ainoa tilanne, jossa näin saattaa olla, on silloin, jos kunnassa on ylitarjontaa näistä vuokra-asunnoista. Mutta esimerkiksi täällä Uudellamaalla sellaista tilannetta ei muutamia poikkeusalueita lukuun ottamatta ole. Kaikki isot ja kasvavat kaupungit kärsii huutavasta asuntopulasta. Helsingin kaupungissa on kymmeniä tuhansia ihmisiä valmiina heti välittömästi alkamaan maksaa Helsingin kaupungille näistä asunnoista. Maksaa Helsingin kaupungille siitä, että Helsingin kaupunki saa lisää omaisuutta. Nyt tuolla säätytalolla istuu meidän asuntoministeri Krista Kiuru. Toivottavasti hän pitää lupauksensa, sillä hän on hiukan väläytellyt sellaista, että hän alkaisi käyttää ruoskaa, jos ei tähän asumiseen saada jotain rotia. Mikäli kunnat ei ota ja kanna vastuitaan, lunasta lupauksia siitä, miten paljon rakennetaan uusia asuntoja. Toivon todella, että Krista muistaa ja on ottanut mukaan sen ruoskan myös tuonne budjettiriiheen, koska siellä sitä pitää läväytellä nyt aika ankarasti. Jos edelleen Kiuru antaa näiden kaikkien kuntapoliitikkojen ja valtakunnan poliitikkojen liverellä siitä, että ei ole varaa rakentaa, ei voida rakentaa, kun ei ole rahaa, ja kuuntelee sitä liverrystä, niin tästä koko hommasta ei hitto viettuu yhtään mitään. Me ei päästä tästä asuntoloukusta. Me tarvitaan asuntoministeri, joka nyt tuolla sisällä lyö nyrkkiä pöytään ja ihan oikeasti kantaa vastuuta. Ja jos ei Krista Kiuru tätä tee, niin sitten varmaan meidän täytyy tarttua siihen ruoskaan. Ja muistaa yleensä aina mainita se, että kunnallinen vuokra-asunto ei maksa sille kunnalle mitään. Se on ilmasta. Jos mulle tulisi joku tarjoamaan vastaavaa diiliä. Hei, tässä on sulle talo. Me maksetaan se sulle ja sä saat pitää sen omistuksessa. Mä tarttuisin siihen heti. Mikä hemmetti siinä on, että kunnat ja kaupungit ei tartu tähän samaan täkyyn. Ei voi ymmärtää.